Hei, morjesta taas kaikille. Kevät alkaa tuolta jo pikkuhiljaa saapua ja on aika aloittaa näiden kaksipyöräisten keväthuoltotoimenpiteet. Ja mä ajattelin, että kuvataan ne nimenomaan tämän GT200 Vespan osalta, johtuen siis ihan siitä, että tämän kanavan ensimmäisiä videoita oli nimenomaan noi skootterivideot. Silloin kun tämä Vespa meille hommattiin, niin ideana oli lähinnä laittaa se kuntoon ja myydä eteenpäin, mutta tämä on kuitenkin osoittautunut tosi mukavaksi kaupunkikulkuneuvoksi. Eli siinä missä noilla moottoripyörillä ajellaan pääosin tuolla maantiellä ja sitten noilla sorapätkillä, niin tällä sitten tuolla kaupungissa. Ihan hirveästi tähän ei kilometrejä ole tullut, olisiko joku 2-3 tuhatta, mutta no sitten sitä kaupunkia ei ole ollut kyllä kaikki. Keväthuoltotoimenpiteiden ohella tehdään tähän myös samalla muutamia korjauksia, eli jos kanavaa oot jo aikaisemmin seurannut, niin muistat varmaan sen, että oli joskus puhetta siitä, että toi kylkilista pitäisi vaihtaa, ja tää on tuolla hyllyssä nyt lojunut sen 2-3 vuotta, eli jokohan nyt olisi sitten aika. Tuo vaihto vaatii itse asiassa jonkin verran purkamista, eli pitää ottaa toi astinlauta tosta pois, samoin kuin toi koko etukate. Toinen semmonen korjausjuttu on toi takaiskari alapää, eli sieltä puuttuu semmonen pieni holkki, mikä nyt sitten laitetaan sinne. Muuten näissä huolloissa noudatetaan hyvin pitkälle ton Vespan omaa huolto-ohjelmaa. Tässä Vespassahan ei tuolla variaattorissa ole noita tavallisia rullia, vaan me laitettiin silloin ne Dr.Pulleut tonne ja niiden osalta niin ne pitää myös kuivavoidella aika ajoin, eli tehdään sitten myös sellainen. Muutenkin totta kai katsotaan variaattoripuolelta, että siellä on kaikki kunnossa. Mä siirrän nyt tämän Vespan vähän parempaan paikkaan ja nostan huoltopöytää vähän ylöspäin ja ruvetaan aloittelemaan noita huoltoja. Ihan kaikkea mä en teille kuvaa, jotta tästä videosta ei tule liian yksitoikkoinen, vaan pätkiä sitten ainoastaan sieltä sun täältä. Mutta tervetuloa kaikille seuraamaan näitäkin huoltoja. Oli pakko vaihtaa taas tähän heikompaan mikrofoniin, kun toi ensimmäinen mikki mitä käytin oli langallinen. Joo, yllättävän paljon purkamistahan toi taas vaati. Eli jos niin jotain huonoa puolta näistä skoottereista voi sanoa, niin se on ainakin se, että ennen kuin pääsee tekemään asioita, niin pitää yleensä aika paljon purkaa enemmän kuin monessa moottoripyörässä. Mutta lista on nyt saatu pois ja tuolla näkyy olevan tommonen ihan kunnollinen
auringonkukan siemen jemma. Eli niin kuin silloin joskus taisin mainita, kun tätä kunnostin, että oli vähän viitteitä siitä, että siellä on varmaan jotkut hiiret majaillut, niin edelleen täältä löytyy näitä auringonkukan siemeniä, eli täytyy ne nyt imuroida sieltä ihan ensimmäisenä pois. Ja sitten ei mitään muuta kuin uutta listaa vaan kiinni. Tuosta kohdasta on vähän uuna toi peltireuna. Se täytyy kyllä ihan ensimmäisenä suoristaa. Noin. Sitten listaa vaan paikalla. Noin, sehän on siinä siististi. Mutta jos sen olisi huomannut tuota pientä lommoa tuolla, niin olisi voinut tulla kyllä ongelmia. Sitten seuraavaksi niin mä heitän tämän kasaan ja katsotaan, että mikä on sitten meidän seuraava tehtävä. Mutta pakkohan se oli käydä veitäsemässä nämä etukatteen jäähdytysritilät mustaksi. On meinaan paremman näköiset kuin tää tasaisen harmaa. Mutta jatketaan kokoamista. Nyt on saatu skootteri taas kasaan ja toi lista vaihdettua ja hienon näköinenhän se taas on, mutta on siinä aina iso työ vaihtaa se. Ja vastaavasti niin toi tuuletusritilä on nyt musta ja sopii mun mielestä huomattavasti paremmin kuin se on katteenvärinen, eli tämmönen hopeaharmaa. Itse asiassa tonne paisarin päälle mä en vielä suojalukkua laittanut takaisin, koska me vaihdetaan tähän nyt myös jäähdytysnesteet, eli tässä Vespassa on 2 vuoden huolto-ohjelma noille jäähdytysnesteille. Mutta katsotaan mitä seuraavaksi tehdään. Sitten seuraavaksi niin tehdään niinkin monimutkainen homma, kun vaihdetaan öljyt. Ja sitä ennen mä otan kuitenkin ton pakarin tosta pois, koska toi graffitiholkki mikä tuo on, niin tuntuu vähän vuotavan ja mä vaihdan sinne uuden. Hyväväriset on vielä öljyt näillä kilometreillä, mutta investointina öljynvaihto on niin pieni, että kilometreistä riippumatta niin se kannattaa kyllä tehdä vuosittain. Itse olen käyttänyt tässä tämmöstä Motuli 7100 5V40. Tilalle menee niin samanlainen malossi. Sitten tietysti vaihdetaan myös tonne sihtiin ja sitten niin tohon itse täyttökorkkiin niin noi O-renkaat. Ja muistetaan voidella toi tiivistepinta tosta noin kun ruuvataan toi suodatin kiinni. Ja muuten sellainen pieni vinkki, että mikäli et omista tällaista työkalua, on erittäin kätevä noihin O-renkaiden vaihtohommiin.
Se on siinä. Sitten seuraavaksi vaihdetaan nuo jäähdytysnesteet, eli ideahan on tässä se, että otetaan tuo alavesiletku tosta irti ja yritetään saada ne mahtuun tuohon asti, joka on taas epätodennäköistä, mutta katsotaan. En nyt muista yhtään suoraan sanottuna paljonko ottaa nestetä tuoli, mutta muistaakseni joka kerta kun mä näiden kanssa on puljannut, niin puolet on ollut pöydällä. No, oli nytkin jonkin verran pöydällä ja tämähän ei ole se pahin vaihe vielä, vaan sitten kun ruvetaan päästään kompurilla tonne ilmaan. Kirkkaat, hyvännäköiset nesteethän tuo näyttää olevan. Se on heti kun ilmaa rupeaa tulee vähän enemmän, niin se rupeaa röpöttää, kun siellä vettä ja ilmaa sekaisin, niin sen jälkeenhän se sitten rupeaa roiskimaan. Ja tää on todella tarkka ilmaamisesta, eli sitten täytyy vielä erikseen ilmata, kun saadaan pakari kiinni ja kaikki huollot tehtyä. Tuo jäähdytysjärjestelmä, mutta mä ilmailen nyt täältä sen, mitä tällä hetkellä pystyy. Mulla on itsellä aina semmonen tapa, että jos mä teen jotain sotkusta työvaihetta ja miksei jotain muutenkin, missä mä levittelen paljon työkaluja, niin mä aina tykkään siivoilla ennen sitten seuraavaa työvaihetta, niin on mukava tehdä. Eli nytkin kun toi pöytä oli ihan märkä, niin tulipahan sitten siivoiltua tuossa välissä. Mutta nyt voitaisiin ottaa tässä välissä toi tämän puolen iskarin alapää irti, eli otetaan tuosta toi koko levy pois, koska meidän tarvii joka tapauksessa ottaa, että päästään taas toista puolta rouplaamaan. Nyt kannattaa samalla mitata toi levy. Kertoja on tossa. Mä tuossa äsken irrotin jotain jarrun. Myös kummankin puolen paloissa näyttää olevan vielä todella paljon pintaa, eli niillekään ei tarvitse tehdä mitään. Eli en tiedä näkyykö, mutta tuo tosiaan tämä vasemman iskari alapää, niin tuota puuttuu yksi semmoinen holkki, mikä ikään kuin levittää vähän.
jotta toi tukipala, mikä pitää ton iskarin tässä koneessa kiinni, niin se ei pääse tuolla lailla taipumaan. Nyt se on taipunut hiukan. Ei siis haittaa käytännössä oikein yhtään mitään, mutta totta kai tuolle alapäälle annetaan ikään kuin sitä liikerataa enemmän siinä, että siellä on semmoinen holkki. Ja jotta se sinne päästään, niin meidän täytyy ottaa toi ilmansuodatinkotelo tuosta kyllä myös pois. Kyllä. Eli. Saanko mä näkyviin? Eli kun täällä on yksi tämmönen holkki, niin niitä pitäisi olla siellä 2 kappaletta, eli kummallakin puolella. Ja nythän on tietysti se haaste, että kun laitetaan tää toinenkin tänne näin, niin toi levenee, niin sehän ei enää mahdu tonne, eli meidän täytyy kyllä vaihtaa toi koko kiinnike sieltä. Noin, katsotaan vähän tarkemmin noita osia. Eli siinä on nyt oikealla puolella se, mikä äsken irrotettiin, ja vasemmalla puolella ihan uusi alkuperäisosa tietysti. Tuosta voidaan katsoa, kuinka paljon kapeampi toi on tää vanha, eli kun se on puristanut sen kiikkusia ja sitä holkkia. Nyt sitten toi uusi tonne vaan paikalle. ...33–41 newtonia olisi toi alapää, eli pistetään se ihan momentilla. Noin. Se oli siinä. Se olisi nyt siellä ja nyt sitten niin ennen kuin mä heitän ton kasaan, niin mä pyyhkäsen vielä ton levyn toisen puolen tuolla backlinerillä ja sitten tosiaan laitan kaikki noi kasaan ja sit jatketaan ihan huoltoilman mukaisesti, eli mennään tonne variaattorille. Jahas, muisti on hyvä, mutta aika lyhyt. Eli meidän piti laittaa myös tää pakari kuntoon ja siellähän tosiaan toi vuotava tiiviste, eli tää graffittiholkki. Ja jotta tästä videosta nyt ei kuitenkaan tulisi ihan liian pitkään, niin laitetaan tää tässä kohtaa poikki ja jatketaan sitten tämän Vespan kevätkunnostustoimenpiteitä kakkososassa. Ja hei, mä pyrin nyt lataamaan sen kakkososan mahdollisimman nopeasti myös kaikkeen katsottavaksi, eli käytännössä viimeistään viikon sisällä siitä, kun tää ykkösosa tulee ulos. Jos et ole muuten vielä tutustunut mun kanavan sisältöön tarkemmin, niin kannattaa se tehdä, eli kanavalta löytyy kaikenlaisia moottoripyöriin, mopoihin ja skoottereihin liittyviä kädentaitojuttuja ja sitten myös ihan tämmöisiä huoltovideoitakin. Ja totta kai osaa näistä tekniikoista, mitä mä näytän, niin pystyt hyödyntämään myös ihan vaikka autohommissakin. Mutta mä kiitän oikein paljon kaikkia tämän videon katsojia ja mä olin siis Sam Payne ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Se on moi moi!